Moi, me ollaan täällä kokoomuksen kuntaristeillä. Täältä löytyy tuttuja miehiä. Otetaan tästä yksi mies ensin kerrallaan. Moi, mikä sun nimi on? Nur Muhammad. Missä sä oot ehdolla? Espoossa. No mikä Espoossa sulle on kaikkein tärkeintä? Sulla oli tää joku arjen, mikä se oli arjen? Minulle Espoon tärkein ja maahanmuuttaja lapsi pitää tulee Espoon tulevaisuus. Joo, ja sulla oli arjen turvallisuus niin kuin se ykkösyttö. Eikö sulla jotain pitää laittaa kuri? Joo, kuri. Maahanmuuttajan rikollisi pitää kuri. Eli maahanmuuttajan rikollisuus laittaa kuri? Joo, kuri. Minun vaadi. Tää on hieno slogan, Nur. Mikä sun, ootteko sä saanut Espoossa numerot jo? Joo, saanut. Mikä sun numero on? Sano kameralle numero ja nimi. 188 on helppo numero. Numero on 188. Ja sun nimi oli? Nur Muhammad. Espoo. Kiitoksia. Kiitoksia osin.